Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa 23, siis 26 vuotta sitten. Sen jälkeen Emman ja Rautalankamusiikin suosio romahti, mutta jotain on kuitenkin jäänyt jäljelle. Siitä ovat osoituksena nämä bändit, jotka tänään täällä esiintyy. Rautalankamusiikki ei tarkkaan ottaen ole välttämättä rock'n'rollia, mutta suomalaisten rautalankabändien muusikot ovat rockmusiikin pioneereja. Ja sehän käy tässä ohjelmassa ilmi, että turhaan pioneerit eivät soittoaan tehneet. Tämä Skylights on tämmöinen uuden sukupolven moderni kokeileva, sanoisinko progressiivinen rautalankabändi.
verran, mutta kyllä ehkä Shadows olisi tehty. Siis Stuugi. Thank you.
mistä tämä rautalankamusiikki löytyy? Te olette kaikki sen ikäisiä, että tuskin olette syntyneet, kun Emma väännettiin tuolla tanssilavalla. Joskus kidenä niin löysin faijan vanhat levyt. Ei sen kummempaa. Ne oli ekat levyt, mitä kuuntelin. Se vaan jäi sitten mieleen ja kytemään. Kehdosta hautaan periaatte. No, saattaa olla. No onko? Mitä se siinä lähinnä vaikeinta on? Museoitte näitä laitteita? No lähinnä kyllä, niitä tulee vähän keräiltyäkin. Quiet, se on harrastuspohjainen bändi. Tämä on teille harrastus. Kuinka vakava harrastus tämä on? No, kyllä tää 3 iltaa viikossa vie. Missä te soitte? No stadissa klubeissa ja sitten myöskin. Maaseudulla löytyy ihan nykyään klubeja tämmöisiä, jotka tämmöistä musiikkia kuuntelee paljon. Yeah.
Tämän lähemmäksi aitoa suomalaista rautalankaa emme tänään pääse. Löytyykö Emma ja se maailma, johon Emma kuului? Sitä en tiedä, se on päätettävä itse siellä kotona. Rautalankabändit haukuttiin aikanaan ammattilaispiireissä. Poikien soittotaito ja tyylitaju eivät miellyttäneet. Mutta tässä sitä kuitenkin ollaan Emman jalanjäljillä. Saattaa olla niin, että sokea kana sittenkin löytää kadonneen jyvän. Joten jatkamme etsimistä.